Kuka olet ja mistä olet? Minun nimi on Sanna Salama ja minä olen Simpeleeltä lähtöisin. Minä olen ammattitanssija ja tällä hetkellä teen freelancerina tanssijan töitä ja sitten opetan tanssia ja välillä toimin koreografina, eli kaikkia siihen tanssiin liittyvää. Mikä on koreografia? Kokonaisuus liikkeestä tai liikesarja. Se voi olla vaikka jokin yhteen biisiin, minkä joku on tehnyt, ja sitten se tanssitaan sellaisenaan kuin se koreografi sen on suunnitellut ja tehnyt. Se voi olla myös isompi joku, vaikka näytelmässä yksi numero, missä tanssitaan. Minkälainen sinun ammattisi on? No, minun ammatti on liikunnallinen, jos ajattelee minkälainen. Mikä on työssäsi parasta? Liikkuminen ja kehollisuus ja se, että saa olla oman kehon kanssa tekemisissä ja tanssia ja liikkua muutenkin paljon. Mikä on työssäsi vaikeinta? No niin, se, että työllistyy. Eli joutuu koko ajan vähän niin kuin haukkana sen tilanteen kanssa, että on oikeassa paikassa, oikeaan aikaan, sanoo oikeat asiat, näkee oikeat ihmiset. Ja on vähän niin kuin hereillä sen tilanteen kanssa. Ja itsensä semmoinen tietynlainen esille laittaminen sosiaalisesti on ehkä se, mikä itsellä on hankalinta. Miten susta tuli tanssia? No, minä aloitin 6-vuotiaana tanssimaan. Ja sitten varmaan joskus peruskoulussa yläasteella, kun valmistui peruskoulusta, niin silloin piti vähän niin kuin ajatella, että mitä rupeaa tekemään. Ja minulla oli ainut vaan se, että minä haluan tanssia. Niin siinä vaiheessa sitten se oli jotenkin hirveän selkeä, että en halunnut opiskelemaan mitään muuta, enkä tehdä mitään muuta muutenkaan. Ja sitten vaan treenasin. Ja sitten pääsin Kuopioon semmoiseen tanssilukioon. Niin sitten kävin sen ja sitten se jotenkin avautui se maailma sellaiseksi, että se oli niin kuin mahdollista. Miksi susta tuli tanssia? Koska halusin ja nautin siitä niin paljon, että olin valmis tekemään töitä sen eteen. Plus sitten oli tosi hyvät tukijoukot niin kuin perheen puolesta ja myöskin erittäin hyvät tanssiopettajat, ketkä motivoivat ja kannusti eteenpäin. Ja myöskin sitten opetti ottamaan sitä kritiikkiä vastaan, että hahmotti itse, mikä ei onnistui ja näin, ja sitten sitä kehitystä rupesi tapahtumaan. Niin siksi. Miten musta voisi tulla tanssia? Sitkeällä harjoittelulla ja sellaisella niin kuin avoimella meiningillä, että on valmis treenaamaan kovaa, mutta myös sitten niin kuin olemaan sillä tavalla itselleen armollinen, että esimerkiksi liikaa vertaa muihin kanssatreenaajiin, vaan menee sen oman taidon ja niin kuin persoonan kautta tekemään sitä asiaa. Ja sitten kuuntelee niitä opettajia ja ohjaajia. Ja on jotenkin rehellisesti sen oman liikkeen kanssa ja sen treenaamisen. Miltä susta tuntuu tehdä työtäsi? Hyvältä. Se antaa paljon ja sit saa tehdä tosi erilaisia juttuja. Et mien oo
tai hirveästi en tykkää sellaista, että joka päivä olisi samanlainen, niin joka päivä ei ole samanlainen, vaan että se vaihtelee, niin se on tosi kivaa. Ja kyllähän se sitten ottaakin paljon, mutta pääasiassa antaa. Mitä sanoisit sille, joka haluaa tanssijaksi? Jaksa harjoitella ja nää se vaiva niihin pieniinkin asioihin. Ja niin kuin heti kun huomaat, mikä sille omalle keholle on sitä ominaista liikettä ja tuntuu sijusta hyvälle, niin sitten lähden niin kuin sitä kohti, äläkkä välttämättä sitä kohti, mitä joku muu sanoo, että kannattaa tehdä. Jos tässä nyt sai kiinni. Eli tavallaan niin kuin treenaa sitä omaa itseä varten ja omaa liikettä, eikä niin kuin niiden muiden liikettä. Näin. Mikä on kanta-askel? No, se on semmonen askel, mikä astetaan kantapää edellä. Eikä päkiä edellä. Haluatko sä näyttää? No, näkyykö mun jalat? Eli näin. Tehdään kanta-askel. No, sitten. Onko se niistä kivaa esiintyä? Niistä varmaan tarkoittaa tanssijoita ehkä. Niin on erittäin kivaa esiintyä, koska on kuitenkin esittävä taiteen ala, niin sellaiset ihmiset sinne hakeutuu, ketkä haluaa, että niitä katsotaan, niin nauttii siitä. Pelottaako niitä mennä lavalle? No pelottaa tai jännittää aina vähän, mutta se on ihan hyvää sellaista pientä kutinaa ollakin ennen esiintymistä. Ja siitäkin sitten se jännitys laukee yleensä jossain vaiheessa sitä esitystä. Ja tanssissa ehkä siellä voi olla joku yksittäinen liike, mitä miettii, että onnistunkohan minä siinä tällä kertaa. Mitä minä ainakin itse jännitän aina, jos on joku temppu tai iso hyppy tai piruetti. Kyllä ne sitten aina onnistuu. Tarpeeksi kun treenaa. Miten ne on niin hyviä tanssimaan? No sen takia, että on treenattu monta vuotta. Ei siinä muu auta kuin pysyä liikkeellä, käydä eri opettajatunneilla ja treenata niin paljon kuin jaksaa. Ja totta kai pitää levätäkin silloin tällä. Oliko siinä kaikki? Oli.